Lähdä sitten kotona sen. Joo. Nyt mä pysään pikku hetkeksi. Jälleenpä. Silti. Se on sinulle etes kynnäsuojaimet. Meillähän on niitä rullaluistelijasuojaimia. On. Polovia. Miksi me ei otettu? Ei niitä muista. Ranne ja polovia. Mitä? Onko niitä ranne ja polvia kynnärsuojia olemassa? Mitä? Ranteeseen ja polovia kyynärpäihin on niitä suojaimia. Mitä me tarvitsemme? No kun sinä tulet liian lähelle, että ei kuvaa sinua kunnolla, jos olet liian lähelle. Tuolla etäällä, että saa kuvattua sinua. Näinkö sitä pitää? Joo. Matkapoikien auto. Matkapojat menneet siellä. Eikö se voi olla matkatytöauto? Se pitää olla matkapojat. No en tiedä. Silleen. Nyt menee hyvin. Nyt menee hyvin. Kumpa meillä olisi tehtäis molemmat vaikka rullaluistimet kanssa? Joo. No niitähän on myynnissä tuolla kiekkarilla. Ai kesällä? Niin. Oliko se luistelemassa silloin? Mitä? Oliko se luistelemassa? Ei, se menee ensi viikolla. Ai jaa, niin menee silloin. Ja se meidän ryhmän nimi on Jatski. Joo. Ja sitten Millan ryhmän nimi on Hattivatti. Joo. Ja sitten Oliverin ryhmän nimi on Pingviinit. Joo. No, tälleen pistetään tälleen vähän. Toisinpäin niitä luistimia, tai sivuittain. No niin, nyt minä olen kuvannut jo videoa aika paljon. Nyt minä olen tehnyt pitkän videon jo.